Mä kysyin tukijalta, että miksi et sä varaluistimia ottanut? Nyt mä kuulenkin parhaan selityksen, mitä mä oon jääkiekkovalmentajan uralla kuullut, että mun varaluistimia mä kaadoin, että mä en voi pelata niillä. Mä mietin vähän aikaa, että mä sanoin, että hetkinen, että sulla on varaluistimet, niin sä et voi pelata. Ja miksei sulla ole sit varaluistimia, millä voi pelata ammattilaisurheilussa? Tuo nyt tuki on itse selvittämä, telkkari voi sen kertoa, sen historian. Näin siis Hannu Jortikka sunnuntaina Jokerit Blues-pelin jälkeen. Ja nyt kysymys, onhan Hannu Jortikka vuoden SM-liigavalmentaja? Siis mä en ole tuota pätkää ennen nähnyt, mutta on ehdottomasti. On se! On se!